6. heinäkuuta 2010. Porvoolaisen McDonald'sin autokaistalla puhkeaa riita. Pian kuuluu 3 laukausta, joiden johdosta 3 ihmistä menehtyy. Laukaukset ampunut mies oli Esa Okerlund. Esalla oli väkivaltaiset tausta. Syyskuussa vuonna 1995 Esa oli ampunut 24-vuotiaan vaimonsa. Vain päiviä ennen Esa oli pahoinpidellyt vaimoaan. Hän oli myös uhkailut vaimoaan kuolemalla, jos tämä tekisi asiasta rikosilmoituksen. Esan uhkailuista huolimatta hänen vaimonsa ilmoitti pahoinpitelystä poliisille. Muutama päivä tämän jälkeen Esa oli tunkeutunut asuntoon, jossa hänen vaimonsa oli ollut nukkumassa. Hän saapui asunnon makuuhuoneeseen ja ampui sängyssä makaavaa vaimoansa. Luodit osuivat tätä kaulaan. Vaimon keuhkot täyttyivät verestä ja hän menehtyi. Esa istui tapauksesta vankilassa, josta hän vapautui vuonna 2009. Jo seuraavana vuonna hän suoritti karmivan teloituksen McDonald'sin autokaistalla. 6. heinäkuuta 2010. Porvoon McDonald'sin autokaistalla on yhteensä 3 autoa. Ensimmäisenä on avoauto. Autoa ajaa raskaana oleva nainen. Kyydissä naisen lisäksi on hänen avomiehensä sekä 3 muuta miestä. Avoauton takana on maastoauto. Maastoautoa ajoi raskaana oleva nainen. Hänen lisäkseen autossa on 2 miestä, joista yksi on Esa Okerlund. Okerlundin seurueen takana on vielä yksi auto. Autossa oli tapahtuma hetkellä 2 naista. Kello on noin 2 yöllä, kun autokaistalta kuuluu 3 aseen laukausta. Pian tämän jälkeen maastoauto lähtee pois paikalta. Avoauto sekä takana ollut 3. auto jäävät paikoilleen. Kello on 6:06, kun yksi McDonald'sin työntekijöistä soittaa hätäkeskukseen. Noin 10 minuuttia tämän jälkeen poliisipartio pysäyttää maastoauton. Hiljalleen tapahtumien kulku alkaa selvitä. Autot olivat jonottaneet normaaliin tapaan autokaistalla. Ensimmäisenä jonossa oli avoauto. Pian takana olleesta maastoautosta nousee ulos Esa Okerlund. Hän kävelee avoauton apukuskin puolelle ja aloittaa keskustelun. Esa puhuu autossa olleiden miesten kanssa autojen moottorien tehoista. Keskustelu on aluksi normaalia. Pian Okerlund alkaa moittimaan avoauton kokoa, jolloin keskustelu alkaa kuumenemaan. Esa Okerlund pahoittaa mielensä ja ottaa yhdeltä avoautossa istuneelta mieheltä silmälasit pois. Tämän jälkeen hän heittää lasit maahan ja talloo jalalla ne hajalle. Silmälasinsa menettänyt mies yrittää puolustautua. Tällöin hänen ja Esa Okerlundin välillä syntyy käsirysy. Okerlund horjahtaa taaksepäin ja lähtee kohti maastoautoa. Hän avaa maastoauton oven, ottaa sieltä aseen ja palaa avoauton viereen. Esa ottaa aseensa esiin ja ampuu avoauton etupenkillä olleen miehen. Tällöin autoa ajanut nainen sekä hänen miehensä, joka istui takapenkillä, pakenevat autosta. He lähtevät juoksemaan ja kuulevat lisää laukauksia. Esa Okerlund oli ampunut 2 muuta miestä kohti. Toinen miehistä oli istunut auton takapenkillä ja toinen miehistä oli yrittänyt paeta paikalta. Tämän jälkeen Esa Okerlund oli palannut maastoautoon, jolla hän ja hänen seurueensa lähti pakoon. McDonald'sin työntekijä soitti hätäkeskukseen heti tapahtuneen jälkeen. Hätäkeskukselle onnistuttiin antamaan tuntomerkit kyseessä olleesta maastoautosta. Pakomatkalla Okerlund yritti painostaa seurueessa ollutta nuorta miestä tunnustamaan teon. Esa oli vain 5 vuotta ennen tekoa päässyt vankilasta ja tiesi saavansa kovan tuomion, jos jäisi teosta itse kiinni. Okerlund pakotti nuoren miehen ampumaan auton ikkunasta kesken pakomatkan. Tarkoituksena oli saada miehen sormenjäljet aseeseen. Nuori mies totteli ja ampui aseen lippaan tyhjäksi liikkuvasta autosta. Seurue otettiin kiinni Porvoon moottoritiellä. Ensimmäisenä autosta astui ulos nuori mies. Hän antautui poliiseille rauhallisesti ja luovutti hallussa olleen aseen. Seuraavaksi autosta tuli ulos Esa Okerlund sekä hänen raskaana ollut naisensa. Ensimmäisissä kuulusteluissa Esa oli vaitonainen.
Hän kiisti teon, mutta ei kommentoinut sitä sen enempää. Seuraavissa kuulusteluissa Esa kertoi hänen ehkä tehneen teon. Poliisilla oli kuitenkin vahva näyttö siitä, että teloitusmaisen verityön teki Esa, eikä seurassa ollut nuorempi mies. Autokaistalla oli valvontakamera, josta nähtiin selvästi tapahtumien kulku ja se, kuka laukaukset ampui. Oikeudessa kuultiin avoauton takapenkillä istuneen miehen kertomus tapahtumista. Taksemme autokaistalle tuli odottelemaan ruskea maastoauto. Kun huutelimme tilauksiamme, näin automme takana liikkuvan varjon ja keskipeilistä, kuinka vaaleatakkinen mies liikuskeli automme takana. Kohta tämä vaaleatakkinen huusi meille, onko teillä jotain ongelmia, tai vastaavaa. Emme noteeranneet hänen huuteluaan, vaan jatkoimme omia asioitamme. Tämän jälkeen Okerlund ja toinen mies olivat tulleet auton apukuljettajan vierelle seisoskelemaan. He kysyivät auton moottorin kokoa. Etupenkillä istunut mies kertoi heille moottorin koon. Tuolloin Okerlund alkoi kuulostaa riidanhaluiselta, haukkui moottorin pieneksi ja kertoi, kuinka heidän Toyotallaan voisi vaikka vetää automme yli. Sitten Okerlund alkoi kysellä, olisiko jollain meistä tulta. Juuri ennen tuota kysymystä hänen ystävä siinä vieressä oli sytyttänyt tupakan omalla sytkärillään. Etupenkillä ollut mies vastasi, että eikö sinun kaverillasi ole tulta. Tällöin Okerlund sanoi, että se loppui juuri. Muistan nähneeni hänellä kädessä jonkinlaisen stiletin tai veitsen, siis jonkun sellaisen kiiltävän teräaseen. Sitten yhtäkkiä Okerlund läppäsi etupenkillä olleen miehen silmälasit pois hänen päästään. Tällöin hän isona miehenä ikään kuin pomppasi pystyyn autosta ja löi tuota Okerlundia kasvoihin. Okerlund horjahti taaksepäin ja etupenkin mies istahti takaisin autoon. Tällöin Okerlund lähti juoksemaan takaisin sinne maastoautolleen. Meillä ei ollut mitään riitaa kenenkään kanssa. Etupenkillä istunut mies oli ainoa, joka edes puhui heille. Itä-Uudenmaan käräjäoikeus tuomitsi 16. helmikuuta 2011 Okerlundin 15 vuodeksi vankeuteen 3 taposta ja ampuma-aserikoksesta. Esa Okerlund määrättiin suorittamaan koko rangaistusaikansa vankilassa. Vaarallisuusarviossa hänen todettiin olevan erityisen vaarallinen toisen hengelle ja terveydelle. Helmikuussa 2023 Esa Okerlund anoi pääsyä ehdonalaiseen vapauteen. Terveyden ja hyvinvointilaitoksen mukaan Okerlundia ei voida enää pitää erittäin vaarallisena. Rikosseuraamuslaitos oli asiasta eri mieltä. Hovioikeus katsoi, että tietyistä suojaavista tekijöistä huolimatta kolmoissurmaajaa on edelleen pidettävä erittäin vaarallisena toisen hengelle, terveydelle ja vapaudelle. Esa Okerlund ei siis päässyt ehdonalaiseen.